Kaikkialla Euroopassa on taisteltu pääsystä miesten lentopallon EM-kisojen lopputurnaukseen 2013. 16 maata onnistui tehtävässä, nyt on aika selvittää, kuka on paras. Tanska ja Puola isännöivät yhdessä tätä 28. EM-lopputurnausta. Molemmissa maissa pelataan 2 alkulohkoa. Puolassa pelipaikat ovat Danska Jynia ja Tanskassa Odense ja Herning. Pudotuspelit ja neljännesfinaalit pelataan Århusissa ja Danskissa. Ja sen jälkeen 4 parasta joukkuetta matkustaa Kööpenhaminaan. On helppoa päästä Kööpenhaminaan mistä päin Eurooppaa tahansa. Ei väliä matkustatko lentokoneella, junalla, bussilla, laivalla tai autolla. Ja kaupungista löytyy majoitusta jokaisen makuun 5 tähden hotellista hostelleihin. Välierät ja finaali Parkenissa Kööpenhaminassa tulee olemaan historiallista. Normaalisti siellä pelataan futista ja katsellaan konsertteja. Nyt siellä pelataan lentopalloa. EM-kisat 2013 eivät ole vain maailmanluokan lentopalloa, ne ovat myös koko Euroopan lentopalloväen juhlaa. Musiikkia, viihdettä, ruokaa, juomaa ja lentopallon ystäviä ympäri Eurooppaa. Älä missaa tätä historiallista tapahtumaa, vaan osta lippusi osoitteesta www.eurovolley2013.dk.